Aino Lehtinen ja Miila Palkama, teillä oli sunnuntaina ensimmäinen osaottelu tästä ykkösen nousukarsinnasta Turun Pyrkivää vastaan ja 4-2 hieno voitto sieltä vieraista tuli. Minkälainen toi peli oli? No peli oli erittäin vaiherikas, että alku lähti vähän nihkeästi käyntiin, että selkeästi huomasi, että oli pientä jännitystä ja ensimmäisellä minuutilla meidän veskari Aino loukkaantui, että oli se pieni shokki alku ja me oltiin jo 2-0 häviöllä, mutta koko ajan kun peli eteni, niin saatiin omaa peli enemmän kuntoa ja saatiin omia hyviä suorituksia, pidettiin palloa. Et koko ajan parani, mitä pidemmälle päästiin. Että lopputulokseen voi olla todella tyytyväinen sitten. Niin, toka puoliaika oli vissiin tosi vahva teiltä. Niin, mitä siinä sitten ehkä tauolla keskusteltiin tai mitä käytiin läpi? No me huomattiin siinä, kun peli pikkuhiljaa eteni, että oikeasti kun uskallettiin pitää sitä palloa, niin huomattiin, että mehän pärjätään ja ei meillä mitään hätää ole. Niin luotettiin siis. Nostettiin vaan jengi henkeä siinä puoliajalla ja sitten kun mentiin pelaamaan toka puoliaikaa, niin uskallettiin tähän niitä omia päätöksiä ja haastettiin ja tälleen, niin sitten me saatiin ne 3 maalia sen 10 minuuttia, niin se oli kyllä tosi hyvä. No minkälaiset asetelmat tämä sitten antaa tuohon toiseen osaotteluun, joka pelataan sunnuntaina? No siis totta kai tästä tilanteesta on paljon kivempi lähteä seuraavaan otteluun, kun on voitto takana, mutta ei tietenkään mitenkään voi lähteä sillä fiiliksellä, että voitettu peli on jo, että toisaalta tietää nyt paljon on vastustaa ja sitä kivahan lähtee tällä niin kuin, voittotaustalla tilanteesta. Niinpä. Ja kotipeli kuitenkin aina, että Heeroksella, kun on tämä meidän Heeroksen taita, niin, ja kuultiin, että tulee aika paljon kannustusjoukkoja, niin hyvillä mieli. HPS naisten päävalmentaja Jari Antola siellä sunnuntaina, hieno vierasvoitto Turusta tuossa nousukarsinnassa, niin minkälainen valmentajasilmin tämä peli oli? No peli oli itse asiassa vähän sitä, mitä odotettiinkin, että ensi alkuun näkyi ihan selvästi, että joukko oli aika jännittynyt ja selvästi oli pientä aristelua ja ei ollut sitä normaalia uskallusta pelata palloa sinne keskustaan ja aika varovaisesti niin kuin yritettiin pelata, mutta ehkä siinä sitten oikeastaan tuli hyvät herätykset siihen ottelun alkuun, että jouduttiin vaihtamaan maalivahtia ja vastustaja teki 1-0, niin kyllä se siitä sitten niin kuin alkoi karisemaan se alkujännitys. Niin, ja hieno tulos ja sitä myötä sitten ensi sunnuntaina iso panos täällä Heeros-areenalla. Minkälainen asetelma tuohon sunnuntaiotteluun nyt sitten tämä ensimmäinen ottelu sun mielestä antaa? No kyllä se niin kuin antoi meille nyt aivan niin kuin loistavan alkuasetelman, että ensinnäkin nyt me tiedetään, minkälaisia heidän niin kuin pari parasta pelaajaa siinä on ja osataan varmasti paljon paremmin nyt puolustaa heitä vastaan kuin mitä tuossa ensimmäisessä ottelussa ja tietysti tulos, että voitettiin 2 maalilla ja tehtiin peräti 4 maalia itse, niin sehän lähtökohtaisesti on aivan loistava tilanne, että uskon, että omaa peliä pelaamalla ja tiiviisti puolustamalla, mitä me ollaan koko kausi tehty, niin kyllä niin kuin kaikki merkit on ihan lupaavia, mutta 90 minuuttia on jäljellä ja se pitää pelata. Niin aivan, että siinä on kuitenkin hieno tulos, niin miten päävalmentaja pitää nyt niin sanotusti jalat maassa tuolla joukkueessa, ettei lähdetä yhtään takkia auki tuohon ratkaisupeliin? No kyllä siitä jo itse asiassa niin paluumatkalla linja-autossa niin keskusteltiin joukkueen kanssa, että Pyrkivän on pakko, jos he haluaa nousta, niin he joutuu niin kuin miettimään vähän niin kuin rohkeampaa pelitaktiikkaa, että meidän pitää niin kuin olla valmiita siihen ja todellakin, että me ei saada niin kuin kuvitella, että tämä ottelupari olisi jo niin kuin ratkaistu, että kyllä tässä niin kuin taatusti vielä pelaamaan joudutaan ja mielenkiinnolla odotetaan, että mitä niin kuin Pyrkivä on sitten niin kuin suunnitellut meidän päämenoksi ensi sunnuntaille, mutta yritetään pitää tässä niin kuin semmoinen rento hyvä fiilis ja hiotaan niitä pieniä taktisia asioita vielä, mitä nähtiin, että ei ehkä toiminut ihan parhaalla mahdollisella tavalla edellisessä pelissä, mutta joukkueen fiilis on hyvä ja selvästi näkee, että kaikki odottaa, että viikko vielä ja sitten kausi olisi pulkassa. No jos joku vielä miettii, että mitä sunnuntaina tekisi, niin onko teillä joku ehkä vinkki tai ohje, että mitä pitäisi tehdä? No kello 15 olisi tässä Paloheinässä Heeros-areenalla. Olisi erittäin hyvää naisjalkapalloa, niin kannattaa tulla kannustamaan meidät ykköseen. Kyllä. Okay. Siis viimeinen tilaisuus, eli nyt kaikki vaan kannustamaan meitä, niin hyvää tulee.
Okei, kiitos paljon ja tsemppiä teille sinne peliin. Kiitos paljon.